Morjesta ja tervetuloa tänne 8. luukun pariin. Tällä kertaa meillä on maistissa muutama erikoinen sipsi ja sitten tämmönen uusi dippi. Tehdään tää dippi tässä ihan ensimmäisenä, niin saadaan se tonne jääkaappiin vähän maustumaan. Cola BBQ, taffeliin tämmönen. Pisti silmään kaupassa, niin oli pakko saada maistaa. Pyörätetään tää ja laittaa vähäksi aikaa jääkaappiin maustumaan ja ruvetaan sitten katsoa noita sipsejä. No niin, dippi on jääkaapissa. Antaa se hetken aikaa maustua siellä. Meillä on tällä kertaa 3 sipsipussia maistissa. Ja ensimmäisenä niistä Jersikas Chips Mango Salsa. Tällainen löytyi ihan tuosta Jyväskylän City Marketista, siitä Seppälän City Marketista. Ja opastaa pussi auki. Mangon tuoksu tuli heti. Tuoksuu aika voimakkaasti mangolle. Ja näissä on semmonen hauska ominaisuus, että näitä ei ole niinku uppopaistettu, niinku yleensä peruna-alastettu. Ja mikä tekee niistä ehkä vähän terveellisempiä. On kyllä hyviä. Siis tosi raikkaa makuinen semmonen. Eikä maistu yhtään semmoselle rasvaselle niinku sipsit yleensä. Ihan siis uusi suosikki. Varmaan ostan kyllä toistakin. 5/5. Ja sitten toisena täältä meiltä löytyy porkkanasipsit. Käsitelty maaseudun rauhassa ilman säilöntäaineita. Tuolta näyttää pussissa. Vähän itse asiassa muistuttaa niinku vaniljatangoa tai jotain. Mutta näyttää minusta aika paljon siltä, että niinku olisi kuivanut vaan porkkana ne suikale. Tuoksuu kyllä ihan porkkanalle. Ei mitään erityisen hyviä. Ei oikein niinku maistu millekään muulle kuin porkkanalle. Ja semmonen niinku aika, no siis ei ole hirveän kuiva, vaikka näyttää tosi kuivalta. Mut jotenkin ei nyt nappaa. Sori, 1/5. Ja sitten seuraavana Helicious Extremes Chips Extremes Habanero. Nää on varmaan aika tulisia. Ne on aika isoja. Heti huomaa niinku eron. Otetaan tämmönen. Tää on rasvassa paistettu ja tää ei. Tää näyttää heti niinku paljon rasvasemmalta koko sipsi verrattuna noihin mangosalsoihin, mitkä oli ihan älyttömän hyviä. Tuoksuu semmoselle, no, niinku kajanepippurille enimmäkseen habanerolle. Okei. Olen näkinyt tulisia, mutta oletin kyllä paljon pahempaa. Aika hyvä jälkipoltto sieltä kyllä tulee.
Mä en kyllä kestä tulista enää ollenkaan. Paljonkohan näissä on Scovilleita? Mie kaivelee sen tiedon tähän. Ihan jännän makuinen. Annetaan näille nyt vaikka 2/5. Ne oli parempia, mitä mä maistelin viime vuonna joulukalenterissa, ne tuliset chips. Ne oli paljon parempia. Sitten kaivellaan dippi tuolta ja me otan vähän maitoa tossa, niin maistaakin jotain. Maistetaan sitten miltä tää meidän dippi maistuu. Aika tämmönen perus dipin värinen, vähän joku americana tai joku semmonen. Vähän joku American tai ranch tai joku semmonen, vähän ehkä inaansa vaaleempi. Tuoksuu kyllä niinku oikeesti BBQ-kastikkeelle ja kolalle. Jännä nähdä miltä tää maistuu. Maistellaan mangosalsasipseillä, nämä ei niin hyviä. Ensin tuossa tulee toi PPQ-maku, sitten niinku jälkimakuna tulee kolan maku. Vähän lisää. Aika hassu kyllä, tässä tulee aina toi PPQ-maku tulee niinku ensin. Se tulee aika voimakkaan näistä, kolamaku tulee niinku jälkimakuna tosi hyvin. Mikäpä ettei, voisi ostaa joskus vaikka toisenkin kerran. No vähän oli skeptinen, että ei varmaan maistu kolalle kyllä, että BBQlle, mutta tosi kivasti tulee toi alkumakuna toi PPQ ja sitten jälkimakuna toi kola. Maistuu kyllä just siltä mitä pitääkin. Aika jees. Annetaan sille arvosanaksi. No se on sitä mitä sen pitää, 5/5. Mutta ei mitään, heitä videolle peukku jos tykkäsit ja nappaapa kanava tilaukseen, mihinkä mä laitan sen, katsotaan mihin mä laitan sen. Jommalla kummalla puolella on video ja jommalla kummalla puolella kanavan tilaus. Ei mitään, me nähdään huomenna seuraavassa luvussa. Moro!